useampikin rikosilmoitus, että tämä ei tule jäämään todellakaan niin kuin tähän. Se on niin kuin ihan varmaa. Mutta uskomattominta tässä kaikessa on, että Maija Laaksonen, eli just tämä supakkifanaatikko, joka opettaa näitä turvapaikanhakijoita näissä karate-tekniikoissa, niin tämän hyökkäyksen jälkeen, niin se kirjoitti itse asiassa mulle ihan suoraan. Mä voin nyt lukea, mitä hän kirjoitti mulle. Siis tää on niin törkeetä. Hän kirjoitti tällä tavalla. Sen jälkeen, kun meidän kimppuun hyökätty ja laillinen mielenosoitus oli tahallaan niin kuin, keskeytetty ja ihmisten henkeä oli vaarannettu, niin tämä suvakki karateopettaja kirjoittaa tällä tavalla. Tämän iltaisten tapahtumien jälkeen meillä ei ole enää mitään keskusteltavaa. Ja mikä hänen perustelu on? Ryhmänne käytöksen perusteella, ja sitä luettelee, sivulliseen käsiksi käyminen. Mehän kävi meidän kimppuun. Sitten toinen argumentti, virkavallan väkivaltainen vastustaminen. Eihän täällä lues virkavaltaa, sen takia ne nyt hyökkäämme kimppuun. Että tällaisissa niinku mikä tää on niinku suvakki kuplasta elää, että niinku kaikki faktat on jotain niinku ihan tuntemattomia asioita hänellä. Ja sitten vielä yksi perustelu, minkä takia me ollaan oltu erittäin pahasti käyttäydytty. Ja muun muassa soihdut mielenosoituksessa mukana. No. Meillähän on joka paikassa ollut soihtu tässä Rajat kiinni -liikkeessä. Aina ollaan ilmoittu poliisille, se on täysin normaalia. Niin nähtävästä Maija Laaksosen mielestä, jos sulla on soihdut kädessä ja sä oot ilmoittanut sit poliisille ja kaikki on järjestelmällisesti oikein tehty, niin silti sit saa tulla hyökkäämään ihmisten kimppuun. Ja tällä tasolla on tää meidän niinku karateopettaja, joka jostain syystä sitten, kun mä yritin vastailla ja kysyin vähän lisää niin kuin, argumentteja, että ei, mitäs tää nyt oikein tarkoittaa, että ei ollut poliisi edes ollut paikalla, mistä sä niin puhut, kenen kippu mulla on hyökätty, miksi soihtu ei saa olla. Oi, minä olen lähtenyt lomalle. Hermolomalle varmaan joo. Sitä lopettaa täällä aika tällä hienosti, että kai ymmärrät, että teidän ryhmänne toiminta tekee Tapanilasta turvattomamman paikan kaikille. Me ollaan se, niin kuin, me tehdään turvattomammaksi sitä Tapanilaa. Niin täällähän oli se joukkoraiskauskin. Ja todellakin, niin aivan. Nämä joukkoraiskaukset, ei nämä niin turvatonta niin ilmapiiriä tuo. Se on vaikka yksittäistapaus. Ja se, että tulee joku irakilaisia entisiä sotilaita ja jotakin kiduttajia ja opetetaan niin vähän vielä lisää karatea. Sen takia, kun itse pyytää, niin tämäkään ei ole lisää mitään turvattomuutta, koska nehän on kertonut meille, että ne on ihan kilttejä ihmisiä. Että ne on niin kertonut meille tämä asia. Että kyllä meidän pitää uskoa, kato. Joo. Päivi Nerk tuntee ne. Aivan. Eli Päivi Nerk, hän on siis todellakin ilmoittanut näin, että hän on ihan vakuuttunut siitä, että me tiedetään nämä ihmiset, jotka Suomi on tullut. Koska me ollaan kysytty ne sen lomakkeilla, ja sitten meillä on niitä ihmisiä, jotka on haastatellut niitä ainakin 15 minuuttia, niin kyllä me tiedetään, ketä ne on. Joo, ja sitten tämä meni vielä asteen niin pahemmaksi. Sitten niille annettiin näille turvapaikanhakijoille, niin annettiin tällaiset lomakkeet, missä kysyttiin heidän niin koulutustasoonsa. Ja siellä tosi moni ilmoitti, että he on niin tosi korkeasti koulutettu, ja siellähän on insinööri ja vaikka mitä. Mutta se on sinne pieni ongelma, että vaikka ne lomakkeet annettiin heidän omalla kielellä, niin suuri osa ei osannut täyttää niitä itse. Niin tämä on aika korkealaatuista koulutus varmaan jossakin Irakissa tai vastaavassa, jossakin isiksen korkeakoulusta. Niin, tällä tasolla, mutta Päivi Nerk, niin kuin tässä just Sihvola taisi sanoa, hän uskoo tähän kaikkeen. No. Mutta mitä tämä nyt on järjettömyys? Tämä on niinku järjetöntä. Me nauraskellaan tässä näiden niinku idioottimaisuudelle. Mutta miten tämä voi mennä niinku läpi kansalle? Niin se menee just sen takia, että valtamedia ei puhu näistä absurdeista, näistä järjettömistä asioista. Ja ne on täysin vaiennut tämänkin hyökkäyksen. Ihan selkeä hyökkäys laillista mielenosoitusta vastaan. Niin mitä, ei kukaan sanonut sanaakaan. Valtamedia ei sanonut sanaakaan. Luen kiitos, meillä on nyt MVY-perit ja muut, jotka kertoo vähän tästä asiasta. Mutta valtamedia ei sanonut sanaakaan, ja kuitenkin suurin osa suomalaisista, ne uskoo ihan sokeasti. Ne katsoo jotenkin uutisia, ja MTV-uutisia, Ylen uutisia, niin